Moro. Eetu hei, tuu ottaa Splayn Instaan kuva. Oh. Mä otan Moti mun joo. Kanssa tässä. Joo, no hauska idea. No niin. Tuolla on näkyy ihminen. Kyllä, joo, tää on hyvä. Tuolla on rajaus. No voi. Tuli, ihan hyvä tommonen. Häh? Mikä toi rajaus on? Häh? Sä en osais rajata. Sä mahut just kuvaan, eikö se oo se rajaus? Toi on ihan oudosti rajattu. Sä oot just si... Hei, älä... Ihan tärähtänyt. Älä rupee mulle, tää on niinku nykyaikaa. Mä tiedän, mä oon somen ammattilainen. Kai... Niin paljon moti tässä. Kai sä... Eikö sulla on niinku kuvaamisen perusteet ees hallussa? Eikö tää nyt oo ihan hyvä Instagramiin? Sun pitäis olla joku somen ammattilainen. Tyyppi ottaa tommosia kuvia. Mitä vikaa? Mä en ymmärrä, mitä vikaa tässä kuvassa on. Artsy. Hashtag. Saa käyttää. Näetkö mitä tuon kuvan, minkä mä eilen postasin, meikä posesi tuosta jääkaapin kanssa? Ah, joo, se oli aika hieno. Jep, mutta tuonne on tullut ihan älyttömästi jotain heitti jostain mun feedistä. Tiedätkö mikä se on? Mikä feedi? Ootko koskaan kuullut? En oo. Feedi. Onko Instagramissa joku niinku feedi? Ja jos on, niin mikä? Mikä se niinku tarkalleen ottaa on? Siis se, kun ihmiset lisää kuvia, niin onko se tää tässä? En mä tiedä. Miksei tonne nyt muka sopisi joku? Mä pidän YouTubea tosi isona osana somea tänä päivänä. Onhan meillä kaikki Instagramit, Twitterit, Snapchatit, Facebookit. Ja ne muodostaa tietyllä tavalla jonkinlaisen ison perheen. Mut noin muut alustat on mulle vähän niinku adoptoitui lapsia. Ne on ihan kivoi ja näin, mutta ei niitä pidä omanaan. Ja eikä niiden kanssa sitten jaksa käyttää niinku aikaa tai vaivaa. Et se YouTube riittää. Onpas toi muuten kauheasti sanottu. Mä itse oon harrastanut valokuvausta noin 10 vuotta, mutta en mä jaksa silleen stressata, että minkälaisia kuvia mä laitan tonne someen, Instagramiin, Snappiin ja Twitteriin. Jotenkin tuntuu, että ei kukaan niitä kato niin tarkkaan taikka sillä silmällä. Mä tajusin siis tohon mun siihen kuvaan, mistä mä puhuin. Joo. Nyt Pinsku on käynyt kirjoittaa sinne, että sulla ei nyt etu fiidi kunnossa. Sitten mä kysyin siltä, että ensinnäkin mikä on IG-fiidi. Sitten se raivostui mulle ja nyt se on tullut tänne. Miten se nyt tommosesta voi suuttua? Voitko sä katsoa sen kuvan? Onko siellä niinku nyt jotain erikoista? Siis oliko se nyt pikku Pinsku vai Pinsku? Siis se toinen Pinsku, se vähän isompi. Ei se pieni, vaan se vähän vanhempi, isompi. Juu. Ei pinsku. Iso Pinsku, joo. Niin kuin se toinen Pinsku. Niin, mutta ei pinsku. Iso tyyppi ole. Ei, mutta se on isompi kuin se pikku Pinsku. Siis... Sehän näin nyt on mitään ihmeellistä. Ihan peruskuvia. Näyttää meidän ottamilta. Ihan, siis mä oon ihan tämmösiä samanlaisia kuvia. Nykynuoris on ihan oikeesti. Miten ne stressaa tällaisia juttuja? En mä ymmärrä. Mä en tajua. Tämä on jotenkin tosi jotenkin sairasta. Sairasta. Saa nähdä, kun se tulee tosta, että minkälainen halo siitä tulee. Joo, en mä tiedä. Jätkät hei, mä en kestä enää. Nyt ne puhelimet tänne. Mitä nyt? Mitä me ollaan tehty? Teillä ei selvästikään mitään hajua, miten nämä hommat toimii, joten mä oon tullut tänne vähän opettamaan teitä. Onks tää nyt näin vakavaa? No en mä kyllä ymmärrä. No niin, eli nyt katsotaan vähän. Eli feed on tää, mikä Instagramissa näkyy, eli tässä mun feedi. Ja näettekö te, että nämä värit niinku sopii kaikki yhteen, koska mä oon muokannut ne samalla tavalla. Onko se mitään väliä oikeesti? No, totta kai silloin. Kelotkaa, kun joku uusi seuraaja tulee. Et siis sä et voi laittaa sinne vaikka punaista kuvaa nyt. No en todellakaan, kun mulla on nämä siniset sävyt. Mitä jos sun huone olisi punainen ja sä haluaisit laittaa kuvaa? No sit mä varmaan photoshoppaisin tai jotain. Tää on ihan hebrea mulla. Miten voi olla noin tosissaan tollasista? Se on jotenkin vaan niinku sosiaalinen media. Jos nyt siitä lähdetään, niin ei oikeastaan mikään muu merkkaa kuin 4K. Mä en ikinä mene fiidi. Siis en mä no kaikki nyt kattoo fiidiä. Katsotaan nyt vaikka näitäkin tässä. Mietitään, että tää olisi mun fiidi. Niin enhän mä nyt voi laittaa tällaista keltareunasta tai sinisen viereen, koska ne on ihan eri sävyjä. Laitaan siihen vaikka valkoinen ja sitten taas sininen. Niin silloin ne kyllä sopii yhteen. Mä laittaisin yhteen. Nää niinku, kyllä, niinku tälleen näin. Ja sitten tosta toi tohon vielä. No ei. Häh? Sä et punainen tulee tohon väliin. Joo, punainen tulee tohon väliin. No ei, kun sininen ja valkoinen sopii yhteen. Ei punainen, kattokaa. Tää on oikein. Toi on väärin. Häh? Toi on just kivan näköinen. Onko se mitään merkitystä? Kattokaa nyt. Jos haluaisi jakaa joku kivan kuva, joka niin, olisi tää. Niin, sitä ei vaan voi laittaa. Kela, sulla on joku kiva hetki, mikä on sininen. Mut se ei sovi. Sen vieressä on punainen hetki. Oikeesti. Se ei ole varmaan oikeesti kiva hetki sitten. No ei.
pakko keksiä joku niinku tosi tylsä hetki siihen väliin, että ne sopii tekemään. Eli mulla on täällä tällainen tekofeed, että mä katson täällä, että sopiiks ne sinne. Siis ja vuonna 2015. Niin sit mä tietysti katsoin, että ne sopii tänne. Teidän pitäisi nyt jatkaa vähän oppia tätä. Kuka tai kumpi teistä on tästä Splain IG-tilistä vastuussa? Eetu, ne kuvat aina ottaa. Et sä voi mua syyttää, säkin otit. Sähän ne aina otat. No ihan sama, mutta hei, nyt otetaan teille vähän parempia kuvia. Mitä meidän pitää tehdä? No mennään tonne, niin mä näytän teille. Okei, okay. No, no niin. Miten mun pitää olla? No laita käsi siihen naamaan eteen, silleen niin tosi, tosi taiteellista. Joo, toi on tosi hyvä, siis toi on ihan superhyvä. On vielä enemmän niinku taiteellinen ja tunteellinen. Joo, no niin nyt on Ville. Nyt on kyllä oikeesti. Nyt sä tajuut mitä mä tarkoitan. Tää on tosi herkkä. Joo, toi peace-merkki on, se on oikeesti, se on niin... Se on, joo. Koko naama vaan peittoon, koko naama vaan, tiiä, että ei sun naama nyt ole tässä tärkeä. No, nyt on sitten feed kunnossa. Harmi vaan, että piti kaikki kuvat poistaa tuolta Splain Instasta ja ottaa uusia tilalle. Nyt ei saa enää laittaa mustavalkoisia eikä käyttää mitään reunuksia. Ja siis kauhea lista tämmösiä ihmesääntöjä koskien tota feedia. Mutta ehkä meidänkin pitää olla jotenkin mukana näissä nykynuorten hömpötyksissä. Kauhean raskasta se vaan. Purkista sieltä silleen söpösti. Nyt toimii. Siis tää valotus ja kaikki on ihan täydellistä. Oikeesti susta tulee niin tällainen Tumblr-tyttönen, ei kun poika, mutta siis oh my god, Ville, tää on niin kaunista oikeesti. Jo just noin. Siis nyt on taiteellista. Joo, noin. Sit se kahvimuki siihen sun naama eteen. Noin. Joo, silleen, että se peittää niinku nenän ja suun. Oi, nyt on. Siis niin ihania kuvia. En mä ois kyllä uskonut, että niinku malliksi ryhtyminen on näin helppoa tänä päivänä. Ei tarvi kuin laittaa kädet vaan roikkuun jostain ja ottaa kuvia. Sitten kaikki vaan tykkää niistä. Et meikäläinen tässä nyt vaan oottelee, että mallitoimistosta soitellaan ja siinä sivussa mä voisin rupea sitten luomaan uraa Instastarana. Hei, Eetu, tässä ei nyt joku toimi. Musta tuntuu, että sun käsi ei sovi feediin, niin käytä tätä kättä mieluummin. Musta tuntuu, että se sopii tuohon feediin paremmin. Joo, just noin. Oh my god, siis... Oh my god, nyt onnistuu, nyt tulee niinku ehkä hienoin fiidi ikinä. Joo, kyllä mä huomasin niinku selvän niinku kehityksen tässä Eetun ja Villen fiidissä, että jos ne vaan muistaa noudattaa näitä mun sääntöjä ja käyttää tietenkin näitä kuvamuokkausohjelmia, niin kyllä tää homma sit onnistuu, mut sit jos ne ei muista, niin mä en kyllä tiedä, että mun on pakko tulla käymään täällä uudestaan, mut kyllä mä näen selvän kehityksen tässä, että mä niinku toivon ja uskon, että nämä pojat pitää tämän homman nyt kasassa, että kyllä tää Splain IG vielä toimii joku päivä. Loppu se tuhina. Mä en halua oikeesti. Noniin. Kyllä sä nyt osaat sen vittu. Mä en oo lukenut sitä kertaakaan vielä. Sä oot sen kirjoittanut. Sä et oo lukenut sitä, mutta sä oot kirjoittanut sen. Mä kirjoitin sen. En oo lukenut. Siis täällä on muuten pari virhettäkin mä hoisin. Oli kyllä se on ihan siis tosi pahoja. Meinasin sanoa. Anna. Se on joku kolme,